Ennen vanhaa perustettiin rockbändejä ja penetroiduttiin tyttöihin, mutta nykyään perustetaan yrityksiä ja penetroidutaan Amerikan markkinoille. Hyvää huomenta, Jyri Engeström. Huomenta. Miten sä kertoisit sun iso isälle, että mitä sä teet työksessä? Soita rockia. No sitä sä oot tehnyt, mutta onko tää nyt sitä nykyään rockerollia? Sitten sä oot sarjayrittäjä. No kyllä se mun mielestä on. Tosin voidaan jutella siitä, miten se on mun mielestä ehkä väärin ymmärretty tämä koko yrittäjyyskäsite. Mutta se niin kuin tai tulkinta siitä, mitä mä itse edustan, on niin kuin just toi, mitä sä sanoit. Eli että tässä on nyt, puhutaan enemmänkin tästä bändeistä kuin uuden miljardibisneksen rakentamisesta. Sä perustit Jaikun, myyt sen Googlelle, ainoa suomalainen firma, joka on myyty sinne. Paljon sä sait rahaa? Riittävästi. Miksi et sä nyt ole jossain Bora Boralla juomassa mohitoja? Sen takia, että todennäköisesti siellä on huonompia kitaristeja kuin Suomessa tai Piilaaksossa. No mitä sä tänään teet, tai sen jälkeen kun sä pääset tästä viisastelusta pois? Minkälainen sun työpäivä? Mun työpäivä alkaa noin 6.30 siitä, että mun 3-vuotias herää ja sitten se loppuu siinä 8.30 siihen, että mun 3- ja 4-vuotias nukahtaa. Siinä on mun työpäivä ja se sisältö voi itse kukin arvailla sitten. Mutta se pyörii noitten ympärillä. Kalle Isokallio, lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Mites kun maristaan koko ajan siitä, että Suomessa ei hyväksytä tämmöistä epäonnistumisen kulttuuria ja meillä ei ole yrittäjyyden kulttuuria, niin pitääkö se sun mielestä paikkaansa? Ei. Se täytyy ensin määritellä se, että minkälaista yrittäjyyttä halutaan. Se, mitä mä uskoisin, että suurin osa suomalaisista toimittajista, joka yrittää muodostaa sitä mielikuvaa lukijoille ja kuulijoille ja katselijoille, niin heidän käsityksensä yrityksestä perustuu Dallasiin. Siellä on järjettömiä intrigereitä ja Suomi on täynnä menestyviä pienyrittäjiä, jotka yrittää siis meteliä pitämättä. Ja se on se mun mielestä se joukko, johon pitäisi katse kohdistaa. Siis se yrittäminen on kova laji. Ja suuri osa niillä ei ole tämmöistä tavoitetta, tai heillä ei ole sellaista tavoitetta, että tästä olisi miljardi, vaan siis on yrittämisen halu ja halu pitää yritys pystyssä. Ja se on mun mielestä sitä pitäisi kunnioittaa. Sitä kunnioitetaan tuolla pienemmillä paikkakunnilla, pidetään niitä yrittäjiä arvossa, jotka siellä yrittää. Jyri Engeström, miksi sä et viihdy esimerkiksi jonkun ison firman palveluksessa? Miksi sä haluat itse tehdä jotain? No mä oon yrittänyt sitä ison firman palveluksella nyt muutamankin kerran, jotta mä koen sen liian rajoittavaksi suoraan sanoen. Eli siis tässä nyt tullaan tähän just, mikä mua ehkä tässä yrittäjyys, tai tässä nyt on käynnissä musta ensinnäkin taustaksi tässä tällainen niin kuin keskustelu buumi Suomesta tästä startup-yrittäjyydestä nimenomaan, siis tällaisesta uusien yritysten aloittamisesta tyypillisesti teknologia-alalla. Ja siinä mun mielestä niin kuin on mielettömän paljon hyvää. Sen takia, että tämä yrittäjäkäsite on musta Suomessa tupattu tulkitseen, että se liittyy tällaiseen riistokapitalismiin. Ja se niin kuin tulkinta, mikä mun mielestä on paljon järkevämpi, on se, että se on itse asiassa tällainen, jos miettii niin kuin entrepreneur-käsitettä vaikka englanniksi, niin siis tulee ranskan tästä entreprendre-sanasta, mikä vaan on sitä, että tehdään jotain. Innostuu ja tee jotain. Että se on niin kuin tavallaan lähtökohta siinä. Ja tämä niin kuin on musta siinä mielessä niin kuin nyt justiin akuutti, että me eletään sitä, niin kuin tuossa introssakin vähän tuli jo esiin, että me ollaan luotettu vaikka vahvasti siihen Nokia-klusteriin tällaisena niin kuin ikään kuin Suomen lippulaivana. Ja se on nyt eka kerta se panssari ruvennut niin kuin oikein olanteella rakoille ja se on pannut meidät niin kuin palauttanut takaisin siihen, että kyllähän niin kuin viime kädessä kaikki niin kuin auvo syntyy siitä, että ihmiset tekee jotain itsenäisesti eikä vaan seuraa jotain marssirumpalin tahtia. Onko se niin, että aina jos yrityksestä tulee isompi kuin 150 henkeä, niin kaikki menee pilalle? Siis mikä siinä vaan on, että isoista tulee aina. Siis mä en ole ikinä kuullut isosta firmasta, etteikö siellä porukka valittaisi, että se on jäykkää ja byrokraattista ja siinä ei ole mitään järkeä. Tehokkuus, trimmaus, riisto
suorittaminen elämänasenteena. Sinne valikoittuu ihmisiä, joiden elämänasenteena on suorittaminen ja pelko, epäonnistumisen pelko aina liittyy siihen suorittamiseen ja siitä tulee sellainen niin kuin tavallaan osaamattomuus ja uusavuttomuus, tylsistyminen niin kuin tavallaan sellaiseen niin kuin johonkin omaehtoiseen uuden jutun aloittamiseen ja riskinottamiseen. Että sehän se on niin kuin mikä tavallaan mikä tässä on paljon hyviä puolia tässä startup-yrittäjyydessä, aloitekyky, aikaansaavuus, itsenäisyys, kaikki nämä asiat, mutta sitten se niin kuin negatiivinen, se huolenaihe on se riskinotto ja se vastuu, ja siitähän on niin kuin suomalaisilla niin kuin kovia kokemuksia esimerkiksi tuosta 90-luvun talouslamasta, että mitä se voi tarkoittaa. Voiko ihmiset jakaa kahdenlaisia, siis yrittäjähenkisiä ja ei-yrittäjähenkisiä, vai kenestä tahansa yrittäjäksi? Onko se vain temperamenttikysymys? Se on, siis todellinen yrittäjyys on luonnonvika. Eli, ja siitä ei pysty niin kuin kukaan ketään parantamaan, että jos on yrittäjän luonne, niin silloin lähtee yrittämään. Mä olisin hiukan, jos mä palaisin tuohon, että miksi suuryrityksissä ei ole niin kuin sitten, tai sanotaan, että niissä ei ole luovuutta, niin se on täysin luonnollista, koska pitkään toiminut yritys, jolla on riittävä tai merkittävä markkina-asema, niin se joutuu puolustamaan sitä markkina-asemaa. Että osa sen toiminnoista ja energiasta kuluu siis markkina-aseman puolustamiseen. Ja tietysti uusi aloittava yritys, niin se vaan voi voittaa. Eli se on koko ajan menossa eteenpäin. Ja mun mielestä sitten toinen, mä tartun tuohon sanaan startup-yritys. Mä vierastan sitä.